Tervetuloa jälleen Pirren Olkkariin. Tänään keskustelemme jälleen kahden ihanan naisen kanssa meille yhteisestä tärkeästä asiasta. Ja tänään keskustelemme suurten ikäluokkien vanhemmista, siitä miten heitä hoidamme ja miten heistä vielä sitten joskus joudumme luopumaan. Tästä isosta prosessista, joka koskee tällä aikaa hyvin montaa suomalaista. Ja mulla on täällä vieraina Arja Norola, eläkeläinen, kotiäiti, samoin Anita Tenhunen. Tervetuloa. Kiitos. Tulitte jakamaan tänne teidän kokemuksianne. Te olette tuonut kahvileivät tullessanne. Mitäs Anita oot tänne koriin pujottanut? Joo, mä aamulla paistoin tällaisia pieniä piirakoita. Oi, siis ihan itse? Ihan itse, mutta sieltä ihan kaupan valmis. Altaasta ostettuja, mutta okay. Itse paistettuja. No niin, hieno homma. Onko noin sulhaspiirakoita? Noin pieni... No on joo, sulhaspiirakoita. Joo. Entä Sarja? Mulla ihan itse leikattuja kaupan altaasta. Eli kysymys on siitä, että voi myöskin laittaa valmista, eli tehdä sitä, mitä tällä hetkellä niille vanhemmillekin sanoo, että valmista saa kaupasta. Aivan. Olla esimerkki. Mm. Kyllä. Ja ne on ihan hyviä. Kyllä. Arja, kaartse vähän meille kahvia tässä samalla, kun tässä aloitellaan. Ai, sä aloitit ihan minusta. No, joo, kiitos. Silloin Arja, kun mä soitin ja pyysin sua tähän ohjelmaan, niin sulla oli juuri tapahtunut jotain. Muistatko, mitä sä sanoit? Tulipa sopivaan aikaan, suostuttelen isääni juuri toiselle keikalle sairaalaan Tampereelle, että porataan uudestaan verta aivoista. Ja mieheni isä oli siirretty juuri sillä tunti aikaisemmin saattohoitoon sairaalassa. Eli sulla nämä on nyt tosi lähellä nämä asiat. Ja mitä nyt tapahtui ihan tällä viikolla? Isä saatiin suostuteltua toiseen operaatioon ja se tehtiin toissapäivänä ja nyt on Lahdessa tällä hetkellä, uudestaan siis sairaalassa. Ja miehen isä torstaina nukkui pois. Otan osaa. Kiitos. Nämä ei ole helppoja asioita, vaikka sä näytät siinä pirteeltä, mutta mä tiedän, että mikä tämä prosessi on. Anita. Voitko ihan lyhyesti ensin kertoa, että millainen tilanne sulla on näiden? Tämä koskee myös aviopuolisovanhempia, niin kuin Arjakin tässä kertoi. Joo, mun miehen äiti kuoli tässä keväällä ja hänen isänsä kuoli 4 vuotta sitten keväällä. Eli he on nukkuneet molemmat pois ja että varsin niin kuin tässä mielen päällä kaikki nämä asiat on. Kuinka heistä joutuu luopumaankin. Ja. Mun omat vanhemmat elää, he on päälle 80-vuotiaita molemmat. Ja mun isä sai vasta vähän ennen Pirre, kun sä soitit, niin hän oli tullut sairaalasta kotiin ja hän sai 4. aivoinfarktin. Ja siellä hän eilen soitteli, niin köpöttelee kuitenkin kotona ja on selviytynyt kaikista. Että aika hurja karpaa se kyllä. Että hänellä on puhekyky säilynyt ja aina tulee uudestaan tämä tasapaino, että hän pystyy kävelemään. Että 4 kohtauksen jälkeen. Joo. Ja aika rajuja ollut kuitenkin. Ja nämäkin sinun ja miehesi vanhemmat, niin hehän ovat olleet ja ovat siellä Pohjanmaalla. Pohjanmaalla, joo. Paljon tästä matkaa? Tästä on 500 kilometriä. Joo. Että aika hurja etäisyys sillä, kun ajattelee, että huoli on kova päällä aina. Ja että miten siellä jaksellaan. Ja kun tämä meidän yhteiskunta on muuttunut sillä tavalla, että vanhukset ei ole enää osa meidän omaa elämänpiiriä. Niin kuin ennen ne vanhukset oli siinä perheessä ja toimivat lastenvahteena ja auttavat taloustyössä. Eli he kokivat elämänsä mielekkääksi. Mutta nyt kun tämä on tämä tilanne tämmöinen, että on nämä pitkät välimatkat, niin tullaan tällaisiin tilanteisiin, että ne saattaa olla satojen kilometrien päässä. Miten te olette pystyneet järjestämään nyt jollain lailla tämän hoidon? Ovatko he kotona tällä hetkellä? Joo, he asuvat tällaisessa vanhassa rintamamiestalossa vielä, jossa on 3 kerroksessa
asuin kaikki nämä huoneet, että on kellarissa osa toimintoja ja sitten on siinä keskitasossa ja vintissä on. Ja he asuvat siinä ihan kahdestaan ja mulla on kaksi vanhempaa sisarta, jotka asuu suht lähellä, että 30 kilometrin säteellä kuitenkin, että he siinä niin kuin pyrkivät piipahtamaan ja auttavat kaikessa siivouksessa ja kaupassa käynnissä ja saunottamisessa tai niin kuin pesulla käymisessä ja tämmöisissä asioissa. Kaikissa arjen pyörittämisessä. Kuule, oliko isäsi sotaveteraani? Ei. Mun miehen isä oli sotaveteraani. Mun isä on sen verran nuorempi, että hän on tullut sotalapsena silloin aikoinaan. Niin, että hänellä on kuitenkin kosketus tähän sotaan. On joo. Mutta hän oli semmoinen, ei ollut lähestyvässä murrosiassa, kun he tuli sieltä Karjalasta pois. Joo. No Arja, miten sun nämä läheiset, onko ne tässä lähellä vai? Se on yksi kiitosaihe. Ne on ihan lähellä. Ihan, että kun saatiin isä ja äiti pois siitä rintamamiestalosta muutama vuosi sitten, niin valittiin niin, että reitti kulkee kotia ja töihin, että siinä voi poiketa sitten välillä ja heidät saatiin sitten ihan Kiikkulaan, eli Kiikkulan kadulle jalkarantaan. Niin täällä Lahdessa. Joo. Ja sitten mieheni vanhemmat oli myös tässä ihan tässä lähellä jalkarannassa. Joo. Mitä jos sua ei olisi ollut? Niin olisiko täällä ollut muita, jotka olisi hoitanut? Vai tuleeko se aina niin kuin yhden? Ei. Kyllä meitä on kolme tytärtä. Mm. Ja vaikka ollaan hajannuttu muutaman sadan kilometrin päähän, niin meillä on tehty jo päätös, että se, jos joka toinen ei jaksa, niin toinen ottaa remmiin toisen vuoron. Ja sama mieheni puolella on, heitä on kolme. Ja kaikki ovat tässä lähellä, ympärillä. Mm. Ja siellä myös jaotellaan sitten, että jos minä en nyt jaksa tai sairastu, niin sitten toinen ottaa sen osuuden, mikä tarvitaan apua. Toi on tosi hieno ratkaisu. Mm. Kyllä. Tai se on etukäteen jo suunniteltu, että näin toimitaan, varsinkin mun vanhempien kohdalla. Mutta mieheni vanhemmathan, anoppi kuoli vuosi sitten ja nyt kuoli, että heitä ei ole enää. Joo. Olitteko te kysynyt heiltä mielipidettä, että kuinka he haluaisivat, että heitä hoidetaan, kun he on siinä vaiheessa, että he ei enää itse pysty? Joo, oltiin. Ja nimenomaan nyt jos anopista niin puhutaan, joka oli mulle äärettömän rakas myös. Olin pitkään hänen kanssaan yhdessä, käyty yhdessä monessa asioissa. Ja hän myöskin lähti vielä kantille kerhoon, joka oli meille sellainen yksi ihana asia musiikkisuhteen. Niin aina puhuttiin siitä, että mitä sitten kun. Niin hän sanoi, että älä jätä vaan mua yksin. Ja mä tiesin, että en voi olla koko aikaa hänen luonaan. Puhuin siitä, että minulla on sinun poikasi. Ja se oli niin kuin se, että minulla on sinun poikasi. Niin hän aina sanoi, että ai niin, sinulla on se minun poikani. Joo. Ja kun hän myöskin Alzheimer-tauti vei hänet, niin hän muisti sen aina, että sinun pitää mennä. Se on kova syömä. Sinulla on minun poikani. Äiti loppuun asti. Joo. Anita, oletko joskus kokenut huonoa omaa tuntoa sen suhteen, että et pysty kaikkea sitä tekemään, minkä haluaisit? Siis todella, todella usein on sellainen tunne, että vitsit, mä oon täällä 500 kilometrin päässä. Että mä en pääse sinne millään, vaikka mun olisi nyt just mentävä. Tai sellainen tunne, että aivan. Mua nyt tarvittaisi siellä, että munkin siskot on aika välillä sitten aika uupuneitakin, koska he on vielä työelämässä ja, kyllä. Ja on omat perheet ja lastenlapset siellä, että kun mun vanhemmilla on sitten sitä tonttia vielä, että siinä on 2000 neliöä tonttia, mitä pitäisi myös hoitaa kaikkien niiden arjen askareiden lisäksi, että siellä ei kukaan niin kuin teiltä, nyt pitäisi mun olla siellä just. Monta kertaa tuntuu tosi vaikealta, että kun on kaukana ja on huono oma tunto, että ei voi mitään muuta. Se täytyy vaan niin kuin antaa itsellensä anteeksi, että mä oon täällä ja näin vapauttaa näistä tällaisista tuntemuksista. Mä olen huomannut, vaikka mun on sekä omat vanhempani että mieheni vanhemmat, hänen äitinsä, joka on 100 vuotta täyttänyt tänä vuonna, niin kuoli tuossa puolisen vuotta sitten, niin kaikki on nyt saattanut hautaan. Niin
minäkin koen, vaikka mielestämme aika paljon tehtiin heidän eteen, niin koen jonkinlaista huomioon omaa tuntoa jossain vaiheessa, että miksi mä en enemmän halannut, miksi mä en enemmän ollut läsnä. Mutta kyllä se meidän vaan on hyväksyttävä, että me ei voida revetä joka paikkaan. Että tuntuu, että me ollaan just siinä vaiheessa, että meidän lapset tarvii meidän apua ja vanhukset. Että sä oot siinä keskellä ja välillä ihmettelet, että kumpaa mä repeen. Näin on. Joo. Että se on kyllä oltava itsellensä armollinen. Muuten, niin kuin, muuten se käy aika rankaksi. Kyllä. No Anita, puhuit, että he asuivat vielä siellä rintamamiestalossa. Oletteko keskustellut koskaan siitä, että sitten kun se ei enää onnistu siinä, niin mitä he haluavat? Joo, tämä onkin semmoinen aika vaikea juttu, että me ollaan keskusteltu mun sisaruksien kanssa monta kertaa ja papereita on tilattu palvelutaloon, mutta isä lähtisi, mutta äiti ei lähde. Hän ei lähde kotoa minnekään ja tämä on niin kuin meille sellainen, joka tekee tästä tosi vaikean, että he ei oikeastaan pärjää siinä enää. Jaa. On rappusia ylös ja alas ja isä on lähinnä se, joka siinä on niin kuin tehnyt ruokaa ja pakastekaappi on yläkerrassa jostain kumman syystä ja sitä ei saa millään siirtää sinne alakertaan. Aha. Että kun tämä tulee tämmöinen omapäisyys sitten siihen tähän Joo. Oletteko huomannut muuten, että jotkut luonteenpiirteet vanhemmiten alkaa korostumaan? Oletko huomannut omissa vanhuksissasi? Joo, kyllä siis... Kävin siis tästä luonteesta, kävin äidin kanssa eilen dementiayksikössä, jossa hänelle tehtiin kolmas testi ja mä olin mukana, kun toivottiin, että vanhe on joku omainen. Ja mulle annettiin se kaavake sitten, että mä tein siellä seinän takana saman aikaan, kun äidille annettiin se suurin piirtein kolmas kerta jo se sama testi tehtävä. Mä tein sen ja laitoin kaikkiin varovaisesti kakkosta, koska mun mielestä mä olisin voinut laittaa kolmosta melkein joka ruutuun, mutta mä ajattelin, että mä säästän vähän tätä totuutta. Ja varmaan, että joku katsoo tätä ohjelmaa ja paljastuu sun rikoksesi. Ei, vaan mun mielipide oli se, että kun mä kuitenkin olen aika monien kanssa tässä pyörinyt muutamien vuosien aikana, niin tiedän muitakin, niin mut kutsuttiin sisään ja sanottiin, että no niin, nyt on tässä loppukaneetin aika, äitisi ei kuulu tähän yksikköön, jonka jälkeen mä niin kuin hetkinen, mihinkähän hän kuuluu. Hän on täysin, hänellä ei ole mitään dementoitumista, ei sinne päinkään. Hän on aivan hyvät pisteet sai. Mä olisin halunnut repiä sen mun paperin ja mä vaan sanon, että hyvä. Mä luulen, että se sellainen, juuri se sellainen ei mitään muutoksia haluava mieli tulee masennuksesta, kaikista niistä perheessä tapahtuvista asioista, jonka... Se tuntuu minusta ehkä dementia, että hän kelaa samaa asiaa uudestaan ja uudestaan. Ja mä sitten olin niin kiitollinen, sanoin äidille, että jes, sä tarvit vaan mummopiiriä, sul pelaa kaikki. Se ei ole mitään dementiaa, se on vaan, että elämä jatkuu ja ollaan siitä onnellisia. Aivan. Mutta se päämäärä, että minä haluan omaa tietä kulkea, vaikka se olisi päin seinään. Joo. Siis kyllähän se on tutkittu, että vanhukset tykkää eniten olla kotona, jos heitä kysytään. Mutta etkö he välttämättä sitten aina ymmärrä sitä, että mikä rasite se on lapsille. Ja se huoli, aina ne huoli sieltä, että miten ne rappuset menee ja kuka sieltä tulee mullimallin alas. Hyvä esimerkki siitä, jos haluat, että kerron tästä mun anopistani, jolla oli todettu se Alzheimerin tauti. Ja me olimme päättäneet, että sinä päivänä, kun hän ei enää pärjää kotona, niin koska hän ei ollut missään jonotuslistalla eikä missään, että hänen piti pärjätä, vaikka se oli se tauti päällä, niin sinä päivänä, kun tulee se merkki, niin me otamme hänet kotiin. Ja näin tapahtui, että hän harhaili aamulla kellarissa ja naapurit soitti, että nyt on vähän outo tilanne. Ja me otimme hänet kotia ja kolmantena päivänä... Todettiin, että tämä on aika raskastakin, mutta ei tämä mitään, että kun mä olen kotona ja eläkkeellä, mä voin hoitaa häntä. Sitten piti tehdä lääkärin tarkastus, että kun lääkäritarkastusta ei ollut tehty häneen koskaan, hän oli niin terve. Ja. Niin mä sanoin, että me onnellisesti nyt otamme hänet meille kotia, että hän saa viettää meillä aikaa. Niin lääkäri oli napakka ja sanoi, että välittömästi täältä lähdettyä ne hoidatte hänelle
toisen paikan, että hän ei tule asumaan teillä. Mä sitten sanoin, että minkä takia? Minulla on 3 potilasta, miehesi, sinä ja sitten tämä. Aivan. Ja kyllä siinä kävi niin, että tuli sellaisia vaiheita, että kun mä nousin sängystä esimerkiksi aamiasta laittaa, niin anoppi meni siihen sänkyyn ja sanoi, että tämä on minun paikkani, mieheni vielä, minä nukun tässä. Tai yöllä 3 kertaa hän kompastui, että ei se olisi onnistunut siellä meillä kotona. Joo. Kyllä tämä on monipolvista. Auttaako teidän mielestä yhteiskunta tarpeeksi? Mitä sä niitä oot kokenut? No mun mielestä on toivomisen varaa kyllä, että meillä oli sellainen tilanne, että oliko se nyt toissa kesänä, me oltiin kaikki sisarukset sitten siellä samaan aikaan, että me nyt laitetaan tätä asumisasiaa vähän niin kuin järjestykseen ja kutsuttiin tällainen sosiaalityöntekijä, joka hoitaa näitä vanhusten asuntoja vähän niin kuin asiallisempia olosuhteita, niin kuin meilläkin tässä nämä 3 kerrosta ja rappusia sinne tänne, niin meidän mielestä isä, joka on näitä kohtauksia saanut niin monta, niin meidän mielestä se on todella vaarallinen niin kuin meidän mielestä, ja kyllä hänkin oli sitä mieltä. Mutta sitten jotenkin koettiin, että hän vaan sanoi, että hän ei voi enempää vaikuttaa, teidän täytyy panna paperit sisään. Että mun mielestä hänen olisi pikkasen pitänyt niin kuin käyttää sitateissa niin kuin sellaista vähän pakkokeinoa tai semmoista, että niin kuin vähän niin kuin auttaa meitä siinä asiassa, koska nyt meillä on tilanne se, että isä on kirjoittanut paperit ja äiti ei ole. Että se nyt seisoo koko homma. Aivan. Siinä, että ei kukaan niin kun ei äitiä saada kirjoittamaan, että pikkusen pitäisi, koska he ovat aviopuolisoita. Ja isä on kuitenkin se, joka sairastaa. Niin, Ja hän on suostunut ja kirjoittanut paperit alle, mutta kun äiti ei ole kirjoittanut, niin se niin kuin tavallaan nyt isä joutuu siinä olemaan ja kärsimään. Ja meillä on tosi rankkaa, kun ei niitä saada niin kuin semmoiseen, että niillä olisi vähän helpommat nämä asumisolosuhteet. Että pikkusen voisi olla semmoista jämäkkyyttä, että kyllä mä niin kuin ainakin odotan. Johtuuko tämä äitis haluttomuus jostain hänen vanhuuteen liittyvästä asiasta? Onkohan vielä ihan mieleltään virkeä hän ymmärtää? Hän ymmärtää todella hyvin, mutta hänellä on joku tämmöinen niin kuin siihen aikaan ihmisillä oli, että kun he on ollut nuoria, niin tämmöisiin vanhusten taloihin pantiin vaan, että siellä ei ollut hoitoa. Ja hän ei vaikka hänelle rautalangasta välillä vääntää, niin tajua, miten hyvät oltavat heillä olisi siellä. Että hänellä on joku tämmöinen mielenpinttymä, että siellä on huonot olot ja, ruoka on huonoa ja, ja ei pääse ulos ja kaikkea tämmöisiä. Ja. Ehkä hänellä on ollut joku sitten tuttava piirissä, joka on ollut tällaisessa nuoruudessaan. Että hänellä on joku tämmöinen mielenyhtymä, että hän miettii sitä ja ajattelee, että kotona on paras paikka. Ja kyllähän se varmaan niin onkin, mutta. Kyllä. Johan tämä nimitys, että aikaisemmin puhuttiin vaivaistaloista. Se ei antanut kovin hohdokasta kuvaa tulevaisuudesta. Ja sitten ne oli kunnalliskoteja. Sekin oli vähän semmoinen laitosmainen. No sitten oli vanhusten talo, vanhainkoti, palvelutalo, senioriasunnot ja muut. Että varmaan se sieltä johtuu. Niin mä uskon ainakin, että hänellä on semmoinen käsitys, että siellä on huono olla ja ei saa hoitoa ja kaikkea tällaisia. Oletteko te törmännyt tällaiseen, miksikä sitä sanoisi, palveluviidakkoon? Jos sun pitää täyttää joku kuponki, sä just sanoit, että teillä on, täytätte jotain kuponkeja, niin osaatko sä tehdä ne ihan tosta vaan? Onko se helppoa? Saatko se apua siihen? Riippuu tietysti lääkärissä. Käynnithän on sellaisia, että niihin toivotaan, että ei mun isä edes tiedä, missä on Päijät-Hämeen missä se osasto on. Mihinkä pitää mennä, että jos siellä täytetään jotain kaavakkeita, kyllä se sairaalapuoli on hyvä. Sitten nämä siivouspalvelut, ne on ihan ok.
tänä päivänä mä luulen, että se on helppoa, kun siihen niin kuin etukäteen tietää, että mistä ottaa yhteyden, minne ottaa yhteyttä. Jos ne haluaa asua yhdessä kotona, niin ei niitä niin kuin silloin voida hakea, kun tuli tuohon mieleen tuosta, jos toinen ei halua lähteä eikä allekirjoita paperia, ei niitä voi myöskään lapset tehdä. Että se pitää kunnioittaa heidän toivomustaan ja päätöstään. Ja mä olen ainakin itseni vapauttanut siitä, koska kyllä mä haluaisin, että mun äidillä ja isällä olisi vielä oikein hehkeät vanhuuden päivät, vaikka on yli 80, 83 ja 84, he olisi palvelutalossa. Se on ollut meidän tyttärien kaikkien toive, että tulisi valmista ja pukeutus kauniisti. Mutta he jostain syystä vierastaa silti sitä ympäristöä, että koti on paras. Ja nyt on saatu ensimmäinen tästä palveluviidakosta, että siivoja käy. Noniin. Koska se oli niin selvää, että Arja voi siivota, mutta kun näitä kaavakkeita kun täytetään, niin sanotaan, että omainen ei, niin kuin, ei mulla ole firmaa, jolla mä siivoisin, vaan heidän täytyy saadakseen se raha sitä siivousta varten, niin sitten täytyy tulla siivoja. Nyt toinen vaihto, mitä me odotetaan koko ajan, mä yritän sitä saada, on ruokapalvelu, koska isä kävi aina kaupassa. Ja nyt tällä hetkellä isä ei enää käy kaupassa ja äiti on mennyt hoomoilasena ihmettelemään sinne, että missä on jauhoja, missä on maitoa ja lapun kanssa. Ja hänelle ei ole sitten dementia, että nyt mä voin sanoa, että vaikka vietät koko päivän siellä ja nautit siitä olosta. Mutta ihan oikeasti, että ateriapalvelu, se on meillä niin kuin tyttärille ateriapalvelu, että vaikka sitten, että ujutetaan viikoksi, 2 viikoksi, mutta että se ruoka on hyvää ja te voitte nauttia sen kotona. Ja sitten kolmantena tulee pesulapalo, että heidät sitten pestään. Että sinne kotia hoidetaan sitten nämä kaavakkeet ja täytetään niitä sitten. Mutta periksi ei anneta. Niin, suomalainen nainen on sitkeä hamaan loppuun asti. Sun äitis ainakin. Hän on ihan siis ykkösluokkaa siinä kyllä. Mutta onko teillä ollut tällaisia paperin täyttösessioita? On ollut, joo. Kuinka niitä on selvitty? Joo, kyllä osasta on selvitty ihan itsekin, mutta sitten on joitakin, joiden kanssa täytyy mennä sinne virastoon ja kysyä, että mitä mä oon kuullut, mun siskot on sanonut, että on niin vaikeaa, että en tiedä mitä tähän vastaa. Että he on sitten joutuneet viemään sinne virastoon ja sitten siellä vähän niin kuin yhdessä, että osa on sellaisia. Että, että meilläkin nyt lumipalveluita nyt tässä, kun talvi lähestyy, niin nyt on niitä kuponkeja sitten. Niin, pihanaurausta ja hiekottamista. Tällaista, niin sitä nyt, että joka asiaan kyllä löytyy. Sitten apua, jos he ottavat vastaan, mutta... Niin, ja kyllä mä olen vähän sitä mieltä, että se pitää kyllä osata myös hakea. Sulla oli hyvät kokemukset. Mun on pakko kertoa tähän kokemus, kun mä omalle isälleni hain. Mä en muista enää, mihin se liittyi, taksilappuihin tai johonkin. Ja mulle annettiin puhelinnumero, että soita tohon, että sieltä se löytyy. Mä soitin sinne. Hän sanoi, että no hän ei tiedä mitään, mitä sä tänne soitit, että soita tähän. Ja tämä jatkui tämä kehä niin, että mä 1,5 tuntia istuin puhelimessa, kunnes se viimeinen sanoi, että soitapas tähän numeroon, joka oli just se, mistä mä olin aloittanut. Niin silloin mä sanoin, että me voidaan kyllä tätä rinkiä pyörittää tässä loppupäivä. Että tuli vaan mieleen, että jos on sellainen vanhus, jolla ei ole tällaisia fiksuja tyttöjä, jotka osaa neuvoa ja keksii, mihin nyt soitetaan ja mitkä paperit täytetään, niin kuka niitä auttaa? Koen, jos ei ole ketään, joka sanoo, että nyt sulle kuuluisi joku palvelu, että sä oot sen ikäinen, sä oot noin vanha, sä varmaan saat taksiliput. Että jotenkin toivois sitä, että olisi joku helpompi tapa, ettei ihmisiä niin kuin pompoteltaisi luukulta toiselle tai puhelinnumerosta toiseen. Mä ihan sama ajatellut monta kertaa. Mä ihailin aina, itse asiassa katselin, kun sulla oli molemmat vanhemmat ja otin esimerkkiä. Teillä on niin hieno esimerkki siitä, että teillä on jopa koti tehty heille tähän naapuriin. Ja sitä minäkin ajattelin, että voisipa omat vanhemmat ottaa myöskin siihen lähelle asumaan. Ja et vaikka te asuitte tässä lähellä, niin muistan, kun joskus kävin siellä, niin äiti mietti sitä, että mistä sen ja sen saisi
sen neuvon ja sen avun ja mistä minä löydän sen, että vaikka te olitte näin lähekkäin, aivan, niin silti, että mitä tapat. Saatikka sitten, että asutaan niin kaukana. Kyllä. Niin, mitenkä ajoissa voisi jotkut tahot neuvoa, opastaa, mitä sitten tehdään, kun ei löydy niitä siivoojia ja pesijöitä. Ja, pitääkö lähestyä yhteiskunnan niitä yksinäisiä vanhuksia? Mm. Lähestyyhän seurakunta uusia asukkaita ja uusia muuttaneita, jotka muuttaa uuteen kaupunkiin. Ja sitten katsoa, että ketkä on yksin. Arja, sä tunnut olevan perillä näistä asioista. Sä oot työskin puolesta joutunut vähän selvittämään näitä. Katsojissa saattaa olla joku, joka kaipaa just tätä tietoa, että mistä näitä tietoja saa. Että mitä apua tarvitsee. Niin. Jos ei tule perheen kautta, omien lasten kautta keskustelussa, niin on esimerkiksi Lahden seudulla on palvelusantra, josta löytyy joka alue. Ne on tutkittuja avustajia ja varmaan luotettava. Sitten on eri seurakunnilla on omat kerhot ja omat yhteyden mahdollisuus ottaa yhteyttä ja kertoa, mikä on hätä. Siellä on myöskin näitä avustajia, joita voi ystävän palvelun kautta, jotka voi kartoittaa sit tilannetta. Ja monesti se vaan tapahtuu, niin kuin mä ajattelin sun äidin kohdalla, että joskus tulee niin, että sairaus tulee. Joku onnettomuus, että sitten joutuu sairaalan kautta. Aivan. Ja sieltä sairaalan kautta sit katsotaan, että mikä on oikea paikka ja sieltä viisataan sitten, että joskus vaan pitää luottaa siihen, että joku muu päätös tulee, mitä me haluttaisiin. Joo, että me ei itse uskalleta tehdä sitä tai vanhemmat ei halua. Että luottaa niin siihen, että joku muu taho sitten löytää sen paikan. Joo, me saatiin näistä palveluista tietää ihan sitten, kun isä oli ensimmäisen kerran saanut kohtauksia sairaalassa, niin sieltä ihan tämmöinen sosiaalityöntekijä neuvoi meitä kyllä, että eihän me oltaisiin tietty mistään näistä palveluista. Aina. Kun ensimmäinen kerta tulee törmää tällaisiin asioihin, niin ihan ennen kuin hänet päästettiin kotiin, niin siellä sitten haluttiin jutella. Ja he kertoi kyllä tosi hyvin, että mitä palveluja on mahdollisuus tämmöisessä tapauksessa saada. Että tosi hyvin saatiin tietää sieltä kyllä. Oletteko te koskaan ajatellut sitä, että kun me ollaan näitä suuria ikäluokkia, meitä on ollut aina kauheasti. Koulussa 42 oppilasta luokassa ja joka paikassa, missä me ollaan oltu, niin siellä on ollut niin kuin 100 muuta. Et miten meidän käy, kun me ollaan tuossa vaiheessa, että onko meille paikkoja? Mun tyttären puolesta voi sanoa, että hän sanoi, että sulle löytyy kyllä äitipaikka. Hän on saanut sulta mallin, hän ottaa sinut vai? Ei todellakaan, vaan hän kärrää mut ensimmäiseen palvelutaloon, joka huolii mut. niin. Mä olen kanssa miettinyt sitä. Siis huumorillahan tässä on pakko mennä, että mäkin on joskus tällaista skenaariota niin jollekin sanonut, että me ollaan varmaan 3 kerroksessa sängyssä, joku tulee heittää pillerit, totta kai kiinni. Mutta hei, ihan oikeasti nyt vielä, nyt on tulos kohta joulu. Miten te meinaatte nämä juhlapyhät viettää? Onko niin, että teidän vanhukset on osa sitä vai mitenkä? Me oltiin viime jouluna mun vanhempieni ja Markun äidin luona ja se oli hänelle, Markun äidille, tämä viimeinen joulu. Et se oli niinku tosi ihana, että nyt todennäköisesti sitten ollaan omien lasten kanssa. Aivan. Siellä on sun siskosi, jotka voi myös sitten käydä. He hoitaa sitten tämän joulun varmaan. Joo, ja sama. Meillä on aina se 13 ryhmä, joka kokoontuu siis mun syntymäpäiville, joka sattuu olemaan silloin jouluaattona. Kiitos vaan vieläkin siitä laulusta silloin yhtenä yönä. Mutta se, että kaikki kokoontuu ja todellakin nyt ajattelin myös, että äiti ja isä haluan, että tulee tänä jouluna, että kaikki kokoonnutaan yhteen. Että se on aina se tosi hienollinen. Mun mielestä voisi tähän loppuun vielä todeta sen, että kaikki mitä me haluttaisiin, että meille itselle tehtäisiin, niin meidän on syytä tehdä se heille. Että kuka haluaa viettää joulun yksin jossain ja muistella sitä, miten ihanaa oli joskus. Toisaalta on kyllä sanonut itse tytölleni jossain vaiheessa, että kun äiti oli vähän hankala, mä sanoin, että kun mä oon tollanen, niin vie kuule suoraan se ensimmäiseen palvelutaloon. Mutta hei, kahvit on nyt jäähtynyt ja me päästiin keskustelussa tähän vaiheeseen, joka vielä varmaan jatkuu.
Kiitos Anita ja Arja, että tulitte jakamaan kokemuksianne ja voimia teille. Kiitos. No niin, maistapas. Ota, sä voit vaikka tarjota. Ota se seuraava pala. Ei, se on tää.